Eli tässä tällä kertaa haastattelussa on Sauli Seppälä, joka tunnetaan suunnistuspiireissä eritoten lempinimellä Vaari. Tänään ei kuitenkaan puhuta suunnistuksesta, vaan puhutaan jalkapallosta ja tietysti siitä huippuottelusta, mikä vuonna 1966 pelattiin Helsingin Olympiastadionilla, kun Suomi ja Ruotsi ottivat yhteen. Sauli Seppälä, lähdetään siitä liikkeelle, että sinä lähdit katsomaan tuota kyseistä ottelua piikkiöstä käsin. Tartuit mopoon. Lähdetään, mistä idea ylipäätänsä lähteä piikkiöstä mopolla Helsinkiin? Eikö tuo oli jo lähtökohtaisesti aika hullu idea? Se oli taloudellinen juttu. Mä olin Piikkiön kunnan pienipalkkaisen virkamies. Mun täytyisi joka paikasta säästää. Ja mopon pensa oli halvempi kuin bussilippu. Kauanko tämä matkan suunnittelu kesti, että teit sen päätöksen, että nyt mopolla meni? Mä tein monta kilpailumatkaa stadionilla. Mulla oli jopa Tarmokin mukana takatelineellä, vaikka se oli jo toisella kymmenellä, jo 10-vuotiaasta vaan sai kuljettaa, mutta Tarmokin oli kisoja katsomassa. Ei se ollut ainoa kertaa, että mä maaottelu olin katsomassa. Se oli 4 tuntia ja vartti. Sen tiesi, että kun kilpailu loppui 9, niin mä olen 1 jälkeen iltateillä kotona. Mutta kerran sitten kävi näin, että sen tullukkoon. Kun mä en oikeastaan, kun 55 vuotta ehtisin polttamaan piippua, niin mä en kerran sen urheilutilaisuudessa niin piiputella. Ja kun siellä muutaman reilun 2 tuntia olin katsomossa ollut urheiluväen joukossa, niin paluumatkan mä ajattelin, kyllä mä tämän kerran piipullisen poltan ja pysäytin mopoon ja menin kannon nokkaan. Eihän se sitten enää käynnistynytkään. Sitten alkoi se työntäminen, kun kettenketkin oli kovin kuivan näköiset ja palkemalla siinä on niin pieni vaihe, että siitä ei tullut yhtikäs mitään. Mutta niin pakko oli sitten kotipäin pyrkiä. Sitten alkoi satamaan. Mä iltavyöstä pidin pikkusen sadetta siellä ja jatkoin sitten matkaani niin, että ensimmäisen kerran puhelinkioskin löysin Nummelasta tievuorosta ja soitin kotiin, että 113 kilometriä olisi Turkuun matkaa vielä. Ja tuo rollaa. Sitten siinä joku naapuri jälkeenpäin sanoi, että sais sen tämän Suomusjärvelle niin isosta mäestä vauhtiin. Mä en olisi juu hyvin huonosti, kun silloin sattui, just kun se ainoa iso myötämäki oli, niin Turusta lähteneet tunturihakapyöräilijät tuli tientä yhdeltä vastaan, niin me voinutkaan laskea mäkkeen vauhdilla. Ne pyöräilijät olisi kaatunut kuin keilat sitten. Ja paljon niitä autoja ajoi ohitte, kun tiesin, että niiden matka on Ruissaloon, kun Artukaisissa oli silloin 100 auton ajot. No. Mut joku ehdotti, että mä olisin tullut kyytiin, mutta mä sanoin, että en mä voi, sitten menee työpäivä, kun mä haen mopoon myöhemmin. Et mun on pakko vaan sen kanssa koittaa tulla. Ja Salossakin oli taas sitten jo yleisöpuhelin, että kioski, että olin niin pitkälle tullut, mutta sitä ennen mä sain pikkusen hinausapua, kun poika oli mopon kanssa saattamassa tunturihakaa pyöräilijöitä, niin hän sanoi, että hänen veljes korjaa mopoja, että niin hinataan se heille. Ja siitä sitten hopeapajusta mä väänsin vittakset ja hinausköydeksi. Ja hän sieltä Suomusjärveltä, niin siitä missä ne kahvikioskit on nyt siinä levitysalueella, niin siitä Saloon sitten hän hinas mun ja mutta ei se pelipoika ollutkaan kotona. Niin mä sitten jatkoin taas siitä eteenpäin ja soittelin Salosta, kun soitin kotiin. Sanottiin, että Ismu on vielä 100 auton ajoi katsomassa, mutta sitten kun se tulee, niin se lähtee mun vastaan. Ja se vanhin lapsista, niin Ismo tuli
Hajalaan asti ehti vastaan, ja sitten oli taas, siellä oli peltoaukiolla, ei ollut yhtään pajua kasvanut missään, niin sitten mun sadetakki sieltä laatikosta otettiin ja sadetakki sitten entaksi siihen väliin. Ja sen kanssa meni aika kivasti, kun kotipäin tulee kaikki laiskakki hevoset paremmin. Mutta tämä tässä hiekkatiel tuossa kurvis, niin hän käänsi mopoa vapaalle, niin kuin hän aina olisi laskenut vapaalle tuon mäen alle. Niin mä lensin heti pärni kanssa hänen päälle sinne. Mä olin hiekas ja olin likainen, mutta olin mä kyllä, vaikka sateinen oli se alkumatka, niin olin mä kyllä ruskettunut sillä päivällä. Niin, kyllä siinä sai sen rusketuksikin kaupan päälle. Mm. No sitten mennään ihan siihen otteluun, niin minkälaiset muistikuvat, kun olympiastadion Ruotsi vastasi? No kun ne on aika huonot siinä mielessä, että kun mä en ollut ala harrastanut, niin mä en osannut niin kuin siinä mielessä sitä katsella. Et mä kattelin vain kilpailumielessä, mutta en sitä tekniikkaa tuntenut sen vertaa, mutta se oli mulle juuri elämys, että kun mä näin, kun se ponaadi potkasi sinne vasemmalle kaartos. Kun mä en ollut semmoista ennen nähnyt, kun niin vähän olin jalkapalloa seurannut, mutta jälkipolvet ovat paljon enemmän seuranneet. Mutta mikä, kun sä et ollut ihan niitä jalkapalloihmisiä, että sä et niin säännöllisesti käynyt peleissä, niin mikä sai ylipäätänsä lähtemään Piikkiöstä sitten Helsingin jalkapallon parissa? Tai pariin? Se mä ajattelin. Sillä kertaa mä en oikeastaan osaa sanoa, kun kun ei ketään paikallisia ei ollut, kun esimerkiksi toi arvonlaatu-urheilijoiden vetäjä niin otti mun esiliinaksi, kun Matilde Raalis oli heidän peli. Otti mun tuli ja mä tietysti en voinut kieltäytyä, kun tuttu mies on, niin että Matilde Raalis kävi heidän peliin katsomassa. Niin, että mulla jäi tuo jalkapallon, jäi niin kuin aika paljon sivuun. No joo, se oli semmoinen, että kun silloin kun mä olin täyttämässä 45, niin mä sanoisin, kun mä olen niin kuin ruumillisesti jo kulunut, että niin nyt mulle voisi vaikka keinutuolin hankkia 45-vuotias laajaksi, mutta ei ne sitä olisi hankkinut, mutta kun Tarmo oli saanut arviolta niin tuommoisen kompassin pohjalevyn ja mä ostin siihen sen neularasian Länsi-Suomen urheilukaupasta. Mutta sitten sunnuntaina, kun oli se puulaakin suunnistus, niin meillä oli silloin, lapset hoiti sunnuntai-postia viiteen piiriin, niin Tarmo sanoi, että äiti, hän palelee vaan annos kahvi, ei hän lähde se puulaakin suunnistukseen. Niin mä hain perunamaut saappaani ja ajattelin, kun noin tuommoinen 8 markan rasia käytiin Turusta ostamassa sitä varten, niin kyllä sitä sentään käyttää täytyy kansia. Menin ja onnistuin rastit löytämään. Eli sara-auto ajoi Sartukaisissa kaverien kanssa. No menis se linja-autolla vai? Ei, kun mopolla. Ja samana päivänä lähti myös Sauli Seppälä lähti ajamaan mopolla tuonne katsomaan jalkapalloottelua, mutta ei se kiinnostanut, ei sulla ollut vaihtoehtona myös jalkapallo. Ei meillä toiset hoitaa jalkapalloilu. No miten se nyt jälkeenpäin, kun ajattelet, että onko se niinku kovin terävä lähteä mopon kanssa katsomaan jalkapalloa Helsinkiin? No ei todellakaan, mä menisin onnipussilla nykyisin. Näin. No niin mennään vielä sitä kassien vuoteen 66. No tosiaan sä olit lauantaina, olit saranauton ajossa ja olit sunnuntaina saranauton ajossa, no, mitkä ajettiin Turun Artukaisissa. Joo, kyllä. Sara-auto sai, jos oltiin ja paleltiin sateessa. No, missä kohtaa sulle tuli tieto, että vaari on mopon kanssa jäänyt sinne matkan varrelle? Siinä vaiheessa, kun mä tulin kotiin, niin isoäiti sanoi, että tarvitsisi lähteä hinaamaan vaariin. Että se tulee Helsingistä, että meni niin pitkällä vastaan, kun se tulee vastaan. No,
No missä kohtaa sitten mopolia tuli vastaan sitten? Hajalan risteyksessä. Monta kilometriä Paimiosta ettipäin, niin siinä suoralla vaari tuli. Ja sitten kun ei meillä ollut muuta naru kuin sadetakki, niin pistettiin sadetakki naruksi. Ihan hyvin se jakso, ei siinä ollut mitään ongelmaa. Ensimmäinen ongelma tuli Hatvalan mäessä, kun oli löysää santaa, niin vaari kaatus. No ei tapahtunut mitään pahempaa? Ei tapahtunut, ei. No minkälainen tunnelma oli täällä mopon työntäjä sitten, kun sä sitä haitsi ja sitten kotiin tulitte? Niin... Ei, kun valitti vaan sitä, että ketjut on niin huonos rasvas, että alamätkä niin ei rullaa vapaalla. Eli sama aikaa kuin Helsingissä pelattiin se jalkapallomaattelu Suomi-Ruotsi, oli ne suurkisat, kuten puhuttiin, niin suurkisoissa oli mukana myös sitten Pekka Päivärinta ja Liisa Veijalainen. Joo. Mitäs nämä nimet sanoo sulle? No ne olivat hetken Piikkiön karhuun menestyneitä suunnistajia. Tässä nyt juuri katsottiin Pekan kanssa pari päivää aikaa niitä vanhoja Jukolan juttuja vuodesta 1967 lähtien. Hän oli karhu Jukolan porukaset, niin mä tulin vasta 1969 Jukolaan mukaan avausosuudelle. Ja sitten semmoinen pitkä työosuudet, niin Pekka oli yksi joukkiorma ja mulla oli joka kerta niin se pitkä yöosuus. Vasta 85 mun piti päästä juoksemaan ankkuriosuus ja hän oli 14 kilometriä. Sen aikaisemman osuuden suunnistaja tyrisi ja mä en päässyt mettään. Pekkahan sulla oli lenkkikaverinakin sitten. Joo, hän asui silloin 70-luvun alussa meiltä Linnuntietä puolen kilometrin päässä, niin vanhainkodissa pistettiin saunaan, tuli ja lähdettiin lenkille. Pekka antoi aina mulle etumatkaa seurat miukkoa. Tultiin saunaan yhtä aikaa. Muisteluun, kun esimerkiksi meillä ei tullut silloin mun lapsuudessa Berliinin kisojen aikaan 36, niin meillä ei tullut lehteä, meillä ei ollut vielä radio, mutta jostain mä niitä tuloksia sain tietää. Mutta ei esimerkiksi, en muista tuloksia, mutta esimerkiksi Keihäitokin, niin Matti Järvisen piti voittaa, mutta ei, saksalaiset yksin voitti. Ja maraton siihen aikaan vielä suomalaiset oli, matilaiset ja monet muut oli maratoni, mutta sen voitti kuitenkin Kitee Sonja Pantista. Joo, kyllä. Sitten mennään tähän päivään, eli Matti Yrjölä silloin paras 1860, niin muistatko, kuin hyvin tuon Suomen ennätyksen sieltä? Päivänäkin vielä monet urheilijat ovat alkukesästä hyvässä kunnossa ja mulle sattui myöskin näin käymään, että olin hyvässä kunnossa ja tein siinä kilpailussa hyvän. En sillä lailla muista edes monesko työntö se oli, mutta kyllä se tunteita nostatti se, että kuula lensi pitkälle ja toisaalta kuula on myös oleellisesti sellainen laji, että sen melkein tuntee kädestä, koska se lentää pitkälle. On helppo tuulettaa, niin kuin heitoissa yleensäkin se tuntuu, on suorituksen jälkeen hyvä. Kyllä ihminen, kun se tähän ikään tulee, niin sen on pakko jostain löystyä. Kaikkia se ei pysy terävänä loppuun saakka. Ei, ja kaikki tieto ei pysy itselläänkään päässä, mikä on joskus sinne mennyt, niin ei vaan voi muistaa. Tässä on moni on ihmetellyt sitä, kun noista vanhoista asioista on ollut puhetta, että niin mä hiukan enemmän muistan kuin mitä keskimäärin. Niin ikimuistoinen muistoiseksi se paluumatka sieltä maaottelusta, niin tuliko sen jälkeen enää mopo laettu, että oliko se, että sitten täytyy hommaa se auto? Ei se ollut viimeinen kerta. Että ehkä viimeinen treikki oli se, että kun menin talvella Lahden kisoi katsomaan, niin Somerolla mopot reikkas. Ja mä työnsin sen Somerolta niin Saloon. Ja sieltä löytyi semmoinen paikka, kun se puuristi sen keskilaakerin. Ja mä ajoin sieltä kotiin, jäi Lahden kisat silloin katsomaan. Harvittiko?
Oli talvi ja puku päällä ja pirulaita. Mä joutuin itse purkamaan sen mopon siellä ennen kuin se Salon poika sen putsasi. Valkoisen paita ja linningit oli vähän mustat. Koton tykättiin hyvää. Harva sitä mopoa remonttia tekee simmutin. Mun täytyisi purkaa mopoa, että se kaveri pääsi sen keskilaakariin putsaamaan. Kerta kaikkiaan vaan, niin ajaessa sammus. Siihen väsyys.